harrastuksia ja tämmöistä yleiskatsausta. Niin. Thank you.
Miksi ne? Ei, meillä on hirveän hyvä tilanne tässä.
Ei vielä. Kuvatseli ilman ääntä. Kommentti. No kyllähän tää... Mä oon innoittava myös. Siis mun mielestä. Mä sanoin just, että nyt käy säästiksi. Mutta kyllä nuo oli saksalaiset oli sitä mieltä, kun niille oli esitetty tätä suomalaista voittavasti. Ja niin oli ihan ihmeissä, että mitä on näin kaavasta koko ajan painostettua. Hirveästi kuormitetaan koko ajan. Tai itse asiassa oikeastaan. Minusta pitää varmaan harjoitella, kun se PK-kohteeseen mennään. Pitäisi joskus jättää jonnekin itseksi. Se ei tule varmaan ikinä näytä. Katso nyt. Syntynyt joulukuussa 2011. Miltä tuntuu, oliko oma koira vai? Kyllä se on. Just joo. Sellainen, mitä on. Tekin haluaa monistaa. No niin. Siellä meni tuttuja. Vai sitten ei ole. Kaikki käy. Kaikki käy. Katsotaan kohta kohdalta, mitä me nähtiin tässä Belissä tänään. Laukausten suhteen siellä näkyy siihen ensimmäiseen laukaukseen se pieni reagointi. Toiseen se sitten ei reagoi enää. Eli se merkitään tänne kohtaan laukauskokematon 2+. Luoksepäästävyys. Se on hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Avoin ihan kaikissa tilanteissa sallii näistä puolustunhan testauksessakin ja seinässä koskea, että ei ole mitään sen suhteen.
kovuus, miten se muistaa ikävät asiat. Erikoiskokena on tietysti tuo haalari, mutta arvioidaan läpi testin. Se jää niitä hieman muistelemaan. Näkyy vähän tuossa tynnyrilläkin, että jänskättää. Mutta menee sitten kuitenkin katsomaan, että se on tänään plus yksi hieman pehmeä. Temperamentti, se huomiokyvyn nopeus reaktioiden, miten se keskittyy, fokusoi asioihin. Sillä on semmoista näkyy täällä, että se kerkee säätää ja tehdä kaiken näköistä. Ja tavallaan se keskittyminen niin kuin häröilee niin se menee tänne plus yksi erittäin vilkas. Hermorakenne, miten se hermosto kuormittuu testin aikana. Osittain myös on siellä hermopuolella semmoista, että näkyy niitä hermostuneita pyrkimyksiä. Eli se menee tänään tähän plus 1B hermostuneen pyrkimyksiin. Et sitä alkaa vähän hermostuttaa nämä, kun tässä vaan tulee näitä asioita. Ja se pyrkii jo testin lopussa, se pyrkii niin kuin se haluisi pois tästä tilanteesta. Varsinkin tuossa, kun mennään ampumisiin, niin näkyy hyvin se, että se ajatteli, että pääsee täältä pois. Niin. Puolustushalu. Mitä se puolustaa sitä teidän laumaa? Oli erikoiskokeena tuolla toinen tuomari hyökkässä kontin takaa. Se jättää sen puolustamiseen kyllä isännälle tällä kertaa ja toteaa, että hoida sinä homma. Eli se on tänään miinus yksi haluton. Terävyys, miten aggressiivisesti puolustaa itseään. Oli erikoiskokeena toi seinä. Se siinä rauhoitteli mua ja sitten kenestä takapuolelle. Ja ei siellä näkynyt tänään minkäänlaista aggressiivisuutta, minkäännäköistä terävyysreaktiota. Eli se on plus 1B koira, joka ei osata lainkaan terävyyttä. Toimintakyky. Miten se ratkoo näitä meidän järjestämiä testejä täällä, testin osioita täällä ja mikä on sen koiran rohkeus. Se kelkalla nyt sen ihan vielä hyvin varovaisesti niin kuin ratkaisee, mutta pimeässä näkyy hyvin just, että sillä on siellä rohkeuspuolella puutteita ja se jää tänään tuohon miinus yksi pieneen. Se näkyy vähän kautta linjan, tietysti heijastuu näissä muissakin osioissa. Miinusta tuli tosiaan toimintakyvystä, puolustushalusta, yhteensä se 16, pluspisteitä saatiin 124, ja sitten kun ynnäillään, niin loppupisteeksi tulee 108 pistettä. Ei.